mä en tiedä, onko se suurin mahdollisuus, mutta semmoisen haasteen esittäisi kyllä tänne julkiselle puolelle, että me tarvittaisiin sellainen palvelu, voi olla, että se tämän vuoden aikana vielä toteudu, mutta että ihmisten omat tiedot, terveystiedot, matkustustiedot, kaikki röntgenkuvat kulkee niiden ihmisten mukana jonkunnäköisessä tallennetusmuodossa. Kun ne kulkee paikasta toiseen, niin niitä ei tarvitse kysyä, että missä sua on hoidettu, mitä lääkkeet sä oot käyttänyt, vaan ne on aina olemassa ja ne saadaan sen organisaation käyttöön, joka kullakin hetkellä sitä ihmistä hoitaa tai missä se asioi. Voi olla, että tämä on semmoinen haaste, että tämä ei ehkä ratkea vielä tänä vuonna, mutta toivottavasti ensi vuonna tai sitä seuraavana.